Tervetuloa urheiluneliöön ja meillä on tänään huippuvieras ja suoraan Puolasta. Tää yllätti mutkin. Kai Meriluoto. Ja mitä sä Puolassa teet? No täällä mä tulin eilen, saavuin tänne Puolaan ja tosiaan oon lainalla tuolta HIK:sta, niin täällä mä nyt oon. No tää kyllä yllätti mut ja mä en tiedä huomasitko, mä yritin vaihtaa sun katseita tuossa Larne-pelissä päädyssä, kun olit lämmittelemässä ja olin aika yllättynyt, että et päässyt kentälle, mutta tää siirto taisi olla jo ennen peliä tiedossa. Joo, tää siirto oli kyllä jo tiedossa. Et siinä oli käytiin keskustelua, että et onks mä ollenkaan mukana tossa pelissä, mutta loppujen lopuksi mä olin vielä mukana siinä, mutta joo, en päässyt kentälle, mikä oli varmaan ihan hyvä. Meillä on huomenna täällä vika harkkapeli ennen kauden alkuun. No, kausi lähtee siis Puolassa käyntiin ja Suomessahan kausi on täydessä vauhdissa ja mä oon itse puhunut siitä, että HJK:lla oli tuossa pre-seasoni käynnissä, mutta ei näin ihan kaikki mene pre-seasonin piikkiin, mitä tuolla HJK:ssa on tapahtunut, että tiukkaa tekee olla kolme joukossa ja ei tuon Larnenkaan yli nyt kävelty niin kuin futisukko toivo. Joo, että ei tietenkään mikään pre-season ollut missään vaiheessa, että tietenkin niin kuin päätavoitteenahan on sitten voittaa Veikkausliiga ja ei tullut sellaisia tuloksia, mitä toivottiin HJK:ssa. Että ei ollut todellakaan siitä kiinni, että säästeltiin mitenkään europeleihin, että tietenkin joka peli on ihan yhtä tärkeä, mutta niin kuin sanoin, että ei lähtenyt kausi niin kuin HJK:ssa haluttiin ja toivottavasti nyt kääntyisi toi ja alkaisi tulla parempia tuloksia. Mikä teillä on ollut fiilis HJK:n kopissa? Kentälle se näyttää näin fanina, kannattajana aika heikolta? No silleen mun mielestä aika niin kuin positiivinen. Ei ole mitenkään niin kuin kopissa ollut mitään negatiivisuutta ja ihan rento fiilis ollut ainakin kentän ulkopuolella. Sitten tietenkin kentän nyt niin tulokset ei ollut sellaisia mitä halutaan ja välillä pelaaminenkin on näyttänyt oikossa vähän ehkä, en mä tiedä, häsläämiseltä, mutta ei siinä niin kuin kentän ulkopuolella ollut mitään niin kuin erikoista oikeastaan. Joo, ja sittenhän samaa pakettia. Tämä on nyt huippu, kun saadaan tämä haastattelu ulos tässä jossain vaiheessa. Mulla on nyt useampia kysymyksiä tullut tuolta seuraajilta siitä, että pitäisi saada kommentit Koskelan lähdöstä. Ja aika yllättynyttä porukkaa on ollut sun lähdöstä samaan aikaan. Liittyykö nämä jotenkin toisiinsa? En mä sanoisi, että liittyy mitenkään toisiinsa. Että niin kuin, tätä siirtoa on niin kuin tässä varmaan viikon parikin jo niin kuin, mietitty ja nyt se tapahtui, että mun mielestä tuossa oli vähän niin kuin ehkä tollainen niin kuin yhteen sattuma, että just samana päivänä kävi näin, että ei ole mitään, ei liity mitenkään toisiinsa. No nyt otin tätä siirtoa esille, niin mähän tein paljon kontenttia siihen, että suomalaisille nuorille, miten päästä ulkomaille, niin mitä kautta sulle tuli tämä mahdollisuus? Ja hei, onneksi olkoon, mä pidän tätä ainakin askeleina eteenpäin. Joo, no mä sanoisin ainakin heti ekaksi, että urheilijan tai jalkapalloilijan ura ei tule olemaan niin kuin koko ajan semmoista, että mennään ylöspäin, että tulee niitä niin kuin huonoja hetkiä, tulee hyviä hetkiä. Että se, että pystyy pitämään niin kuin huonoissakin hetkissä sen niin kuin pääkopan kunnossa ja silleen miettii, että tämä on vaan huono hetki ja jatkaa vaan duunintekoa ja jatkaa samaa hommaa, niin se sitten menee siitä taas ylöspäin. Että kyllä munkin uralla niitä on tullut niitä heikompia hetkiä ja parempiakin hetkiä. Että se, kun jatkaa vaan niin kuin usko itsensä ja jatkaa vaan niin kuin duunin teko, niin se on niin kuin tosi tärkeä asia. Ja sitten tietenkin just niin kuin mä sanoin, duunin teko, niin sitä pitää tehdä tosi paljon. Miten tähän vaikuttaa niin kuin suhteet, yhteydet? Sulla nyt varmaan jonkun verran sen tämä kysyntää, mutta mistä tämmöinen siirto niin kuin tulee? Teikö sä itse duunia sen eteen? Tekikö agentti duunia? Mistä tulee niin kuin se, että pääsee niin kuin eteenpäin? No oikeastaan agentti pääsääntöisesti, että niin kuin yleensä varmaan siirroissa agentti ja pelaaja keskustelee, että jos pelaaja on esimerkiksi tyytyväinen tilanteeseen niin kuin nykyisessä seurassa, niin sitten juttelee agentin kanssa, että nyt pitäisi niin kuin etsiä seuraa ja siirtoa. Ja sitten agentti tekee, niin kuin mulkin teki tosi hyvää duunia ja tuli tämmöinen mahdollisuus sitten ja tiesin heti, että haluan tulla tänne. Että tosi niin kuin
tosi paljon agentti teki hyvää duunia sen kautta sitten. Kyllä, mutta toi hieno mahdollisuus sulla ja loistavaa, kun pääset eteenpäin. Tämä on aina, suomalaiset nuoret kehittyy, niin tärkeää meidän Suomen Fudikselle. Mutta sitten miten HJK-tilanteeseen? Mä pidän sua kuitenkin, vähän odottelin isompaa läpimurtoa niin kuin niihin isoihin saappaisiin HJK:ssa. Ja nyt lähtee niin kuin Kaitsu pois, niin ketä HJK:s tilalle? Mä oon tässä HJK:s Koutien kanssa Riihilahdelta sain terveiset, että sinne suuntaan yhteydessä, ketä on tulossa. Ketä sä ottaisit HJK:hon pelaamaan, jos saisit koutsi? Ota vähäksi aikaa koutsin saappaat jalkaa. No ensinnäkin tuohon, mitä sanoit alussa, niin joo, oli mullakin niin kuin tosi suuret odotukset tälle kaudelle, että tietenkin jalkapallo, niin kuin mä sanoin, jalkapallo ei ole aina niin kuin vaan niitä hyviä hetkiä, että tulee näitä pettymyksiäkin uralla, mutta se on just se, mitä mä sanoin aikaisemmin, niistä pääsee kyllä yli. Ja sitten tuohon vielä, jos mä olisin koutsi, niin en mä tiedä, mun mielestä tällä hetkellä HJK:s on kyllä niin kuin on kyllä tosi hyviä hyökkäjä, että siellä on Bojan, joka tekee nyt maaleja paljon, ja sitten on niin kuin erityyppistä hyökkäjä, ja siellä on Antoni Olisania ja Riskiä, että mun mielestä tuossa on kyllä kolme ihan niin kuin maailmanluokan kärkeä, että mä uskon vahvasti siihen, että ne kyllä pystyy hoitaa toi ja niin kuin löytää oma forminsa ja tehdä maaleja. Kyllä mä oon samaa mieltä, siis ja Radu varsinkin pystyy niitä palloja laittaa sisään, mutta ei tule kyllä liikaa laatutontteja ja laatutonttien rakentaminen, niin mä oon vähän sillä silmällä katsonut, että siinä on niin kuin, että onneksi Lingman taitaa alkaa olemaan pikkuhiljaa kunnossa, niin siihen kun Lingman saisi vähän jonkun kaveriksi, niin se voisi olla semmoinen, mikä avaisi lukkoa. Joo, niin kuin ihan totta, mitä sanot, että mun mielestä niin kuin noi kädet, mitä mä nyt sanoin, niin ne osaa kyllä tehdä maaleja, mutta sitten se on myös niin kuin kiinni siitä, että tuleeko niitä paikkoja. Mutta mä uskon ainakin siihen, että nyt alkaa niinku tapahtua asioita ja ehkä luodaan tai HJK luo paremmin paikkoja, että et saisi myös noi kärjet vähän ruokaa ja saisi sitä kautta sit enemmän maaleja. Joo. No vielä Koskelan lähtöä, niin oliko yllätys, että potkut tuli? No kyllä se mun mielestä oli yllätys, että en halua sen enempää kommentoida, mutta kyllä mä yllätyin, kun mä katsoin ne uutiset. Joo, samaa mäkin yllätyin ja edelleenkin. Mä oon pikkasen, vaikka mä taas ammun kerran itteeni jalkaa, niin mä oon pikkasen Koskelan puolella, että voittava valmentaja, tämä on mun henkilökohtainen mielipide, ja voiton jälkeen saa kenkään, niin henkilökohtaisesti pidän vähän outona. Mutta aika näyttää. Ensi keskiviikko näyttää jo aika paljon. Just niin, ja ymmärrän täysin sun pointti, että on kuullut ihan samaa. Tämmöinen kysymys pakko kysyä. Kumpi on kovempi maalintekijä, sinä vai Ese? Mä tiedän, että sä tykkäät paljon Ese. No siis, sanotaan näin, että Ese on tosi hyvä maalintekijä, mutta mulla on sen verran itseluottamusta, ja mä voin sanoa tämän suoraan Davelle, että sillä on vielä vähän se matkaa muu, että voin sanoa sille heti tämän jälkeen sille suoraan. Ei, mutta siis, Dave on hyvä ystävä, ja olen jutellut hänen kanssaan paljon niin kuin maalinteosta ja poispäin, näin poispäin. Ollaan myös harjoiteltu tosi paljon maalintekoa yhdessä, mutta nämä niin kuin erittäin, erittäin ison potentiaalin kyllä Davessa. Kyllä, hei, tosi hyvin sanottu. Tämä on se, mitä mä haluan. Mä en halua liikaa nöyristelyä päinvastoin. Tätä maalintekijä tarvitsee. Vähän semmoista sisäistä Zlatania, eikö niin? Just niin. Pakko sitä olla vähän kyllä joo maalintekijä. Hei, mä en tiedä, katoinko se mun viimeisen TikTokin, mutta siinä oli Manun lämmittelyistä maalintekoharjoitus, missä pakotettiin tavallaan hyökkäjä ja apuvalmentajien välistä pienestä tilasta tekee se laukaisu. Oli mun mielestä tosi hyvä maalintekoharjoitus, mutta jos tässä junnufutajille annetaan vinkkejä, niin mikä olisi hyvä maalintekoharjoitus? Ensinnäkin näin sen TikTokin just, että tuli vastaan ja ja tietenkin Manu on nyt ihan, niin kuin, ihan top jengi, niin ne tekee kyllä asioita oikein. Ja oli kyllä hyvä maalintekotreeni munkin mielestä. Ehkä vähän semmoinen lämmittelytreeni enemmän silleen, mutta niin kuin mä tykkään sellaisista maalintekotreeneistä, mistä tulee niin kuin mahdollisimman paljon toistoja ja vähän niin kuin erilaista. Ei sen aina tarvitse olla joku, että siihen liitetään joku niin kuin juoksu, joku tämmöinen, vai niin kuin semmoinen pieni liike pois, tatsi viimeistely. Et mä tykkään ainakin sellaisista tosi paljon, että saa niin kuin mahdollisimman paljon niitä toistoja sisään. Et mun ehkä lempi on se, että mä saan vasemmalla puolella boksireunaa pallon, otan tatsin sisään ja vedän niin kuin
takas etukulmaan tai takakulmaan, mutta silleen tommonen niinku nopea niinku laukaus, nopea lataus, että se on ehkä mun lempi maalintekoharjoite. Mulla tulee heti mieleen yksi toinen suomalainen pelaaja, mikä on siellä toisen laidalla, taitaa tehdä vähän samanlaista. Kasper Terho taitaa. Koska me nähdään teidät maajoukkueessa 4-3-3 siellä laitureina. No siis toivotaan, että mahdollisimman nopeasti, että toi nopea lataus on mun ja Kassu niin kuin tavallaan juttu, että me hoitaa sitä toisillemme tosi paljon, että kun me pattiin hoikossa, niin harjoiteltiin molemmat sitä tosi paljon, just Kassu oikealta ja mä vasemmalta. Ai, ei, et olisi pelottava kompo. Joo, toivottavasti nähdään niin kuin mahdollisimman nopea tulevina vuosina. Hei, lopuksi vähän voimaharjoittelu. Onko teillä Puolassa ollut vielä yhtään? Tämä on semmoinen mun oman, mä oon siis fysiikkavalmentajana myös tuolla IFK:ssa, niin pikkasen mitä poikien kanssa tehdään, niin mielellään kiva olisi kuulla, että miten niin kuin ammattilaisena, niin miten fysiikkaharjoittelu ja erityisesti voimaharjoittelu siellä yhdistyy? No mä oon ollut täällä niin kuin tänään vaan treeneissä, että tänään oli pelivalmistava, niin kuin mä sanoin huomenna, meillä on harkkapeli, viimeinen peli, niin ei ollut tänään mitään voimaharjoittelua, että en osaa sen enempää sanoa, mutta voin sitten sanoa sitten, kun on niin kuin käyty sellaisia harjoitteluita enemmän. Täytyy sitten vähän päivittää tilannetta, mutta täällä alkaa molemmilla varmaan iltatoimet pikkuhiljaa. Mä lähden tuosta laittaa pikkulapsia nukkumaan ja toivottavasti siellä urheilija viettää urheilijan perjantai-iltaan. Vai mitä kuuluu Puolassa perjantai-iltaan? No niin kuin mä sanoin, huomenna on peli, niin tästä mä varmaan vaan niin kuin vähän kuuntelen musiikkia, rentoudun, niin kuin mitä mä teen yleensä pelipäivien ennen. Sitten pikkuhiljaa nukkuu. Tässä on vielä eilisestä. Eilinen oli tosi pitkä päivä. Heräsin 4 Suomessa aamulla ja meni joskus 10 nukkuu. Siinä oli tosi väsyttää nyt jo. Että kyllä mä uskon, että mä tästä pikkuhiljaa lähden nukkumaan. Hei, mut ei muuta kuin hyvää yötä ja kiitoksia tästä haastattelusta. Huippujuttuja. Ei muuta kuin lippu korkealla. Jes, loistavaa. Kiva. Moro moro. Kiitoksia Kaitsulle vielä kerran haastattelusta ja tämä on yksi iso osa suomalaista futiskulttuuria, jaetaan näitä tietoja, taitoja ja syvennetään sitä omaa tietämystä jalkapallosta. Nämä on nyt mun henkilökohtaisia mielipiteitä, mutta kyllä HJK:lla nyt on lyhyt etsikkoaika, mistä niitä hankintoja vahvistamaan joukkuetta, mistä joukkueeseen lisää syvyyttä. Ja sitten mietin tänä HJK-strategia, keski-ikaan 26. Ihan tämä Kaitsunkin siirto nostaa HJK-keski-ikää entisestään. Mikä on HJK-strategiassa se tuloksenteon keino? Toinen on se syömähammas europeleissä, mihin tällä pompulla ei edes mennä. Ja toinen on se tärkeä, eli juniorityö. Mistä HJK tulee saamaan näihin nyt eväitä? Aika näyttää. Urheiluneliöasioissa ota yhteyttä. Markku Mutanen. Piste.